on kaikkein pehmein. Joo, ei se tässä paimennuksessa kyllä ole. Ei se ehkä tässä, mutta se nyt kaiken. Et mullakin oli se yksi koira, mä luulin, että voi vitsi, että onpa pehmeä koira, mutta sit mä aloitin paimennuksen, niin mä huomasin, että Toi on varmaan meillä kaikkein kovin minusta. hyvä. Nyt voit päästä irti sen. Hyvä, liikut itse samaan suuntaan edelleen. Hyvä. Minkä väri se on? Tää. No niin. Oliko mullahan ollut se hoppuhallinteella? Todella. Ranspäiväinen. Oota, niin nähdään. Loista koira, miten Mä olisin halunnut sen mahtava. Mutta kun 50 € kalliita, niin mä ostin tässä vihreät. Ja nyt on kyllä kaikilla nämä vihreät 50 halaavin. Mulla on vielä paketissa. Ei mä ole niin kuin 2 päivää. Mikä Merven asuu? Joo, mä tapasin taas sen vihreät. Ottaa se sinne. Näin just, hyvä. Kato, nyt se hakee sinne ulos. Hyvä. Näin juuri, hyvä. Eli tähän ei saa tulla, vaan aina noita viimeisiä päin. Et mikä artuu oikein. Tadenoa. Oi, Koska meillä on kasta, meillä on pieni. Tästä, hyvä. hyvä. Ei nyt tää on tämmönen oikein meininki tässä. Oulu. Eikö väkisin haluaa kääntää itse? Joo. Se on ihan luonnollista. Ne vaihtelee sitä suuntaa. Näin, hyvä. Ota sinne vaan. Näin. Oi, että on hieno. Se hyvin kuuntelee tätä keppiä vaikka sitten, niin onkin aika innoissaan. Minun pitää saada 2 ulkomassa sitten. Hyvä ja kuuntelee. Näin, tosi hyvä. Sitten jos halutaan lähteä niinku liikkuu, että ei mennä ympyrään. Koira vaan opettaa, että ei saa tulla tänne niin pitää pysyä sillä takana. Eli sitä sanotaan flänkiksi. Se niin kuin tää on tuolla Jasilla on katto. Täältä annetaan tarvittaessa ihan painetta kepillä. Se tavallaan kuljettaa tätä. Täällä on molemmin aika vielä. Sitten kun nyt nää kuljetaan sitten meitiä ja Jasmia siellä akuutata, niin sä levitin matoläkin. Joo. 20 Mä oon Lukaltakin löytänyt. koirat käyttää siellä antaa matolääkkeet, pannaan pakka. Ja en ole kyllä ettänyt. Joo, pitää olla joku semmoinen. Ruotsiin. Ruotsi, Norja. Ei Norja tarvitse nyt. Mä en oo yhtään koirata vedää. Mä en tykännyt, vaikka eihän tavallaan tietenkään neitiä kannattaa. Hyvä suunta. Tekee. Samalla kun mä yritän Jasmille sitä. Hyvä, sit voit